mitä hikaan. Ei haittaa. Kato, Kille. Syksyllä mä pääsen viimein pois täältä. Opiskelle isolle kirkolle. Semmosen koulu, missä on pelkästään fiksuja tyyppejä. Ja niistä kaikista tulee mun kavereita. Sitten siellä on paljon kaikkia opiskelijatapahtumia, jonne tulee paljon kaikkia sairaankuumia. Sairaanhoitajia ja opiskelijoita. Ne vaan bileetetään ja nussittaan koko vuosi. Oi, tervetuloa kaikki uudet opiskelijat. Koronatilanteesta johtuen kaikki opetus on toistaiseksi etänä sekä kaikki opiskelijatapahtumat on kielletty. Mutta eiköhän me saada tästä kuitenkin kelpo opiskelija Eli huomisen mennessä kun jakaa oppituntitallenteet 220 Y-B, jotka on piirtetty joko Ville Peppiin, Nettiopsu, Moodle, Learnin, Studentin, Intra, Google Drive tai YouTubeen. Palautus sähköpostiosoite löytyy sitten minun henkilökohtaisesta Facebook-päivityksestäni ääniviestinä takaperin. No niin, mä jaankin teet tästä tämmöisiin pienempiin breakout-ruumeihin tekemään tätä ryhmätehtävää, niin voitte sitten samalla tutustua paremmin toisiinne. Halo. Pitäisikö pitää nämä päällä kuitenkin nämä kamerat, niin näkis kaikki toisensa? Eikö ois hyvä? Ihan mahtavaa, että me matchattiin. Mä oikeastaan tunne tältä vielä kettään, niin. Joo, ja tosi kiva, että sulle sopi nämä videotreffit. Kun mä oon yrittänyt rajoittaa kaikki mun fyysiset kontaktit nyt tuohon mun kämppikseen, kun sitä on pakko nähdä. Moikka! Terve. Aika lihaksikkaan näköinen. Ja juuri tulleen avin ohjeistuksen perusteella kaupungin ryhmäliikuntatilat on toistaiseksi suljettu. Tää etähomma on ollut varmasti kaikille tosi rankkaa, mutta illalla päästään vihdoinkin viettää fuksiaiset. Etäfuksiaiset, jee! Ootteko valmiina bailaamaan? Hauskaa pitämään. Hei, hei! Saanko yhden hurrahuudon? Hip, hip! Kiitti. Miten mennä? Onko ollut paljon keikkaa? Hei, haluaisitko jäädä vaikka kahville? Voi pitää maskit päässä ja... Äijä. Mä ajattelin, että vois olla ihan hyvä puhua nyt jonkun ammattiauttajan kanssa, kun ei oo päässyt edes kirjastoon. Näki muita ihmisiä edes vaikka niinku lukemassa vaan. Joo, joo, onhan se, kun se puuttuu nuorelta mieheltä ne luontevat tilaisuudet etsiä kumppania ja romantiikkaa ja erotiikkaa ja seksiäkin jopa. Ja... Ois kiva, kun voitais vaikka halata. Joo. Halutaanko se etänä? Joo, etähali. Eikö tämäkään toimi? Nettikasino. Se on ihan piristävä. Jouluksi kotti. Mä niin ootan kaikkia sun jouluruokia. Voisitko sä muuten ostaa mulle sen bussilipu? Mä en jostain syystä pääse sinne mun verkkopankkiin vielä. Voi kuule Perttiko, ei me voida sinua tänne ottaa, kun siellä on niitä tartuntoja ja isäskin on sitä riskiryhmää. Joo, ymmärrän. Kuule, meillä on tänään hätä. Okei. Hyvää joulua. Mm.
Ulkona on kesä ja ihmisiä. Mä oon varmaan vaipunut koomaan ja nukkunut koko koronaa ohi. Yes. Ei, Vertti. Sinä kuolit metanolimyrkytykseen ja jouduit helvettiin. Täällä sinun on ikuisesti kuunneltava keski-ikäisten ihmisten muisteloja heidän opiskeluajoistaan. Voi Esko, muistatko sinä meidän? Sitä juhuttiinkaan. Joo, kuksettiin ennen kaikkia elämän parasta aikaa. Silikia vaihtui siihen malliin, että ei hänellä kielisuhde mille tullut loppuakaan.